Morjesta kaikille ja tässä ulkona ja täällä vähän tuulee. Tässä ollaan tässä Pappilantien rannassa ja täällä on aika tämmönen niin sanottuna aika kalpeen näköinen tää paikka. Kun tässä ei ole mitään suojaa tässä nyt, tässä on ollut tämmönen pusikko ennen ja tää on ollut suojassa tää paikka, tää ranta tässä suojassa ja tonne Pappilan talolle ei ole näkynyt ollenkaan eikä tonne punaiselle rakennukselle, tonne sauna kautta uimaranta rakennukselle ja missä voi makkaran paistopaikalle, niin ei ole näkynyt ennen, niin nyt se on niin näkyy, niin akvaario, että kyllä näkyy läpi nyt niin kauheasti. Joo, tämmönen näkymät on tällä kertaa täällä ja tuulee niin rajusti, että heikkoja hirvittää, mutta ei anneta sen häiritä ja jatketaan tästä nyt jonkunlainen matka, tästä saadaan aikaiseksi, mutta kun täällä niin rajusti tuulee, niin videot vaan puuroutuu, kun se vaan pörisee kameraan toi tuuli, eikä ääni kuule millään ja ääniraita menee kuin sileän tien harakoille, kun se vaan pörisi, niin kuin röpöttää kameraan, kun tuulee. Mutta ei sen anneta sen häiritä sen enempää, mutta tämmönen katsaus tällä kertaa tästä, näin sai vähän akkua ladattua tähän kameraan ja sellaista. Kaikki on ihan 5x5 ja mä otin vielä kuvan siitä mihin suodatinpussi tulee siinä Mokkavasterissa, niin siinä reiässä ei ole tippalukkua, se on puhdas kuin taivas, se on pesty ja siinä se reikä ei ole tukossa, pelkkä reikä ei ole tukossa, vaan se suodatinpussi ei vaan jotenkin, se vaan tukkoontuu, se suodatinpussi ei päästä, siitä ei tule kunnolla suodatinpussista läpi vettä, en tiedä mikä siinä on, mutta ei siitä sen enempää. Mutta joo, nyt tässä ollaan hetki ja painutaan vaikka kotiopäin. Tällaisiin tuulisiin tunnelmiin täältä tähän. Huomenta kaikille ja se olisi tiistai. Polkastaan tiistai käyntiin tästä. Ja, mä sain parran ajettua jotenkuten, kun se on entinen se meidän kaisen partakone, kun sitä puuttuu keskeltä jousi, niin se tietty osa ei liiku siitä. Niin se on alhaalla, niin sen takia se ajenee nyt jotenkin huonosti partaa. Mä saan jotenkin ajettua parran, 102/5. Ei mennyt ihan täydellisesti parran ajo nytten. Että ei mennyt täydellisesti parran ajo. Ei voi mitään, kun partakoneet yskii ja on mutkia, menee mutkille, ei voi mitään. Ei saatu ajettua partaa täydellisesti, mutta on mulla se One Blade. Philipsin One Blade. On kyllä sekin sitten, mutta ei siitäkään ollut nyt. Siitäkin oli akku ihan mutkia käy akkukin. Siitäkin meinasi akkuun, siitäkin vähän yski, että akkuniaa. Siitäkin akkuniaa, niin ei tullut oikein parranajosta nytte. Tullut sellaista 5/5 nytte. Nyt ei sitten mennyt parranajo ihan putkeen. Joo, ja nyt juodaan tuossa Brasilian tummapahtoa. Pikkusen huomasin, että oli kahvinpuruja. Kahvissa oli kahvinpuruja pikkusen. Kahvin joukossa oli pikkusen kahvipuruja. Tuli sinne kahvipannuun jostain syystä, en tiedä miksi, mutta pikkusen se oli kahvipuruja. Näin se menee. Mut joo, tämmöstä. Joo, parta saatiin ajettua slain 2/, ei saatu ihan täydellisesti, mutta ajettu miten ajattu ja sillä mennään. Näin se menee. Sillain pääsee kaikista paljon helpommalla, ettei tarvitsisi taistella partakoneiden kanssa, kun jättää ajelematta. Kun jättää ajelematta, niin ei tarvitse takkuilla partakoneen kanssa. Silloin on huolen häipää pois, silloin se on ainakin 5/5. Kun jättää ihan ajelematta. Kun jättää ihan ajelematta, niin silloin ei tarvitse huolehtia siitä, että yskiinkö partakone, toimiiko se, onko se kunnossa, tuleeko huono parnaajon jälki. Niin ei tarvitse taistella siinä hommassa, ei tarvitse taistella, tietää, että ei tarvitse käyttää partakonetta ollenkaan. Eikä tarvitse käyttää mitään muutakaan höyläysvälinettä. Näin se menee. Kun jättää ajelematta, niin silloin pääsee paljon vähemmällä. Näin se menee. Kyllä se niillä vielä on helppoa niillä, joilla ei karvat kasva, mutta auta armias, kun se alkaa kasvaa toi.
naamassa alkaa karva kasvaa, niin auta armias, kun sitten, kun siitä tulee jokapäiväinen tilanne. Ajatko, etko aja, partakoneet ei toimi, akut niin ja kaikki niin ja sit sä et saa sitä kunnolla ajettua. Niin kyllä sinä aika verenpaineet on kohollaan siinä tilanteessa. Kun pitäisi parta ajaa ja vehkeet ei toimi, niin kyllä siinä alkaa olemaan sellaisessa semmoinen hampaiden kiristely, että oksa pois. Parta pitäisi ajaa, mutta koneet ei toimi, niin mitäs teet? Ja töihin pitäisi mennä ja parta pitäisi olla siisti, niin mitäs teet? Sano sitten vaan töissä, että joo, tämä nyt on tämän näköinen, kun ei partakoneet toiminut. Tai jotain muuta, että kun halutaan, että pysyy siistinä, niin sitten partakoneet ei toimi just silloin, kun pitäisi ajella partaa, niin sitten ne ei toimi. Niin kyllä se hampaiden kiristelyä on, mutta ei siitä sen enempää. Tuli pahan se luikautettua. Kun sitä ei kukaan muu luikauta, niin minä luikautan. Kun kukaan muu ei luikauta, niin meikäinen luikauttaa. Näin se menee. Joo, nyt kahvit naamariin ja siitä sitten lähdetään katselemaan tämän päivän epistolaa. Tiistain epistolaa seuraamaan. Minkälainen sää on ja sitten viikonlopulle voisi tulla kylmää. Viikonlopulle tulee varmaan kylmää sitten jo. Oli uutisoitu, että voisi jopa 10 senttiä luntakin tulla. Mut sitten taas lämpenee. Mutta joo, sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä nyt tähän aamuseen. Mä herpin noi kahvit. Kyllä ainoa, mistä mä olen tyytyväinen siihen, että kahvikone toimii. Se toimii ainakin loistavasti, toi kahvinkeitin toimii loistavasti. Ja sitten tyytyväinen siihen, että sain eilen hommat hoidettua näppärästi. Eli sain sen lääkäriajan hommattua. Ja sitten täytyy sammuttaa, mä sammutan täältä ton. Noin. Ihmettelin, että miksi mä olin tommosessa ihmeasennossa, kun täällä pistetään tulostinta kiinni, jäi tulostin päälle, niin noin. Laitetaan tulostin kiinni. Eiku vai lähtikö se päälle? Se taisi lähteä päälle toi tulostin. Lopetetaan, odota hetki. Tulostin sammutetaan. Näin se menee, noin. Tulostin sammutetaan. Kun se jäi mulla päälle, toi tulostin jäi minulta päälle. Näin se menee. Sellaista. Noniin, nyt se sammuu. Tulostin sammuu. Näin se menee. Tulostin sammuu ja aina. Ja tääkin pitää laittaa lataukseen, tää vehje. Yksi tolppa akkua on melkein niin ja akkukin tästä vehkeestä. Vaikka mä tämän hetki sitten olen hetki sitten tämän kameran ladannut ihan täyteen. Ja nyt tästä kohta akku niin ja näin se menee. Mutta ei siitä sen enempää. Sellaista se on. Kun akku lähtee niiaan, niin se lähtee niiaan ja me ei voida sille mitään. Näin. Mutta joo. Tossa mä yritin katsoa tästä, että mistä löytyy Magic Movie Edit Pro 2024 tai Magic Movie Edit 2024, niin mistä sellaisen löytää. Ja mä löysin sellaisen editti Magic Movie Studio 2024 digitaalinen tuote. 62 €, mutta jossakin mä löysin kans ton Magic Video Deluxe 2000 Premium versio 114,57 €. Kyllä huikee hinta. Mut sit täällä näin löysin semmoisen hinnan, mutta mitä täällä sitten seisoo sitten. Oottakaas nyt hetki. No piru näitä mun. Saakutti, kun näissäkin jotain tahmaa, just silmien kohdalla tai jotain rähmää silmien kohdalla, niin ei näe yhtään mitään. Tulee sellainen tietty heijaste siihen silmien kohdalle, niin ei.
onko siellä vieläkin jotain rähmää tuossa laseissa, että ui pori jees, kun näissä on rähmää näissä laseissa. Joku on ihmetellyt, että miksi mä hinkkaan ja putsaan näitä laseja niin pirusti, kun ei näe mitään, kun on rähmää täynnä toi linssin pinta. No niin, heti kun putsasee, niin johan kirkastuu. Niin, tarkoitin, että Magic Video Deluxe 2020 Premium lopullinen videoeditointi unelma. Oletko koskaan haaveillut videoeditointiohjelmasta, joka on paitsi tehokas, myös uskottomaton käytettävällinen? Unelmasi on toteutunut Magic Video Deluxe 2020 Premium, että tämä vaikuttaa ohjelmistopaketti. Videoeditointiin avaa uudelle tasolle. Olisitpa sitten aloittelija, elokuvan tekijä, kokenut YouTuber tai joku, joka tykkää tehdä luovia videoita. Tämä ohjelma inspiroi sinua. Tämä artikkeleissa tarkastamme tarkemmin Magic Deluxe Video Premium. Eli miksi ostaa Magic Video Deluxe 2020 Premium, jopa 1500 efektiä, otsikoita, mallia, häivytyksiä loputtomiin luoviin mahdollisuuksiin, yksityiskohtainen värikorjaus, ammattimainen näköinen videoita varten, nopeutettu vienti heti, Nvidia ja Amet tuolla salaman nopeasti tuloksia varten, monipuoliset muokkaustyökalut mukaan lukien multicam editti jopa 4 kameralle, Magic Trail Maps kiehtoviin matkailureitti animaatioihin, automaattinen ulkoasu, täyttymys videoiden yhteistä värien aikaansaamiseksi, sisältää Pro DAD Virtsec V5 Pro upeat visuaaliset tehtäviä varten. Mutta maksaa niin, että lähtee, Kyllä. Mitäs tää? No tää on sitten taas, onks tää nyt englanninkielinen? Mä en halua mitään englanninkielistä kuin suomenkielinen. Ja meikäläisellä on täällä sitten, tää on Magic Movie Edit Pro 2021 Steam-versio, mutta enempää Steamista ei saa. Tää on ainoa, mikä sitä sai. 2021 version enempää, ei oo saanut sen jälkeen uutta. Uutta ei oo saanut, näin se menee. Uutta ei oo saanut sitten, että sellaista. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin nyt pillit pussiin ja kahvit naamariin ja kamerat lataukseen ja ruvetaan sitten katteleen, kun on kahvit hörpitty, että mitä tänään touhuillaan vai touhuillaanko yhtään mitään, näin se menee. Katsellaan sitten, kun kahvit on juotu, niin mikä on tän tiistain tilanne. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Oikein railakasta tiistaita kaikille. Katsellaan, mitä tänään tapahtuu, vai tapahtuuko yhtään mitään. Näin se menee. Mennään tunti kerrallaan ja katsellaan sitten, kun kahvit on juotu, että mitä sitten tehtäisiin. Näin se menee. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.